Morjesta. Se on muuten suurleuka täällä ja moni on sanonut, että pitäisi testata ja nyt se on testissä, kun kesä on kauneimmillaan, niin totta kai Olvi Samuel. Tämä on kuumempi kuin Iisalmi, niin tässä väitetään ja tätä on suositeltu maistavan, niin että mun pitäisi maistaa. Aha, se testattava. Nätin näköisessä purkissa se tulee ja eipä siinä auta kuin riipasta se auki. Tämä on kylmää 4-asteisessa jääkaapissa ollut vuorokauden verran ja 5% puoli litraa Iisalmelaista. Tässä on Amerikan vehnäalle. Onko tämä siis jonkunnäköistä vehnäistä? Suodattamaton täysmallas pintahiiva ollut. Pasteuroimaton. Humala on sitraa. Soraki, mitä soratsi, alle, niinku ase, ACE, HB, se ei näin, niin kuin, ei sano mitään mulle, mutta jos tuote on hyvä, niin se on jeesiä. Otetaan sieltä sitten ja maistellaan. Ennen kuin mietin, että nyt maistan, vaikka sen aikaa kun kuoa vähän lasehti, niin katson netistä, vaan tässä, mitä sanotaan tästä kyseisestä juomasta. On muuten pirun hyvä asiasta toi se Monte Criston sikari täällä. Mikähän tää nyt on? Vehnäale, kyllä. Vehnäalea tää on. Tämä olut löytyy kauppojen valikoimasta 30.9.2018 asti erikoista, sillä nyt on kuitenkin kesäkuun yli puolivälin 19 ja edelleen löytyy. Olet siitä on tullut sitten lisää. Itse asiassa ennen kuin maistetaan, niin tuoksu. Tosiaan vehnästä pitäisi olla, mutta tuoksus on aika hyvin semmoisia sitrusmaisia aromeita. Varmaan se johtuu tuosta sitrasta. Jotakin humalaa. Erittäin kesäinen ja keveä. Siis tästä voisi tulla mieleen semmoinen heinäniitty. Ihan sellaisen pienen, mutta raikastavan sateen jäljiltä. Kuitenkin jo auringonpaisteessa. Vehnäolueelle tyypillinen pehmeys muuten on ihan ensimmäinen asia, mikä tästä tulee. Sen jälkeen rupeaa maistumaan jonkun verran semmoinen sitrusmainen ratkaisu. Ei tietenkään ihan niin vahvasti kuin jossain ipoissa on, mutta vähän sinne päin. Ja kun on monasti sanonut, että ne humalat ei ole mun juttu, niin tää ei todellakaan ole mitenkään liian humalainen, mutta se humalan niin kuin parhaat puolet, mitä me on ehkä itse kokemuksellani jostain havainnut, niin melkein kiteytyy tähän, koska tää on aika raikasta ja hyvää. Ihan ensimmäinen maku on tosiaan vähän vehnäinen, sit se humaloituu ja kepeytyy. Jälkimaku on, alku on tosi lyhyt, mutta sit jää semmonen pitkä häntä, ihan kapea häntä ja siinä on kyllä on semmonen raikas, humalainen, ihan vähän katkeroituva loppu, mutta tosi kevyesti katkeroituva. Ja tässä on itse asiassa sangen pitkä jälkimaku, se ei ole vieläkään ohi, mutta se on todella ohkainen, siis aivan hiuksenohut. Voisiko sanoa jopa seitinohut? Ei, koska seitinohut olisi mun tapauksessa, varsinkin jos Jaakosta puhutaan, niin paljon paksumpi. Tätä ei ole turhaan suositeltu. Tää on hemmetin hyvän makusta. Mut maistuu silleen, että se täytyy juoda todella kylmänä. Tässä ei sanota, ei kun sanotaanpa, totta. Tarjoilu lämpötila 4-7 astetta. No, 4 tää oli, kun otin sen kaapista. Ihan mittarikin sanoi, että sillä on 4 astetta ja tää on siellä sen vuorokauden ollut, niin uskotaan sitä. Mut äkkiähän se tässä lämpenee. Eli jos tämän puolen litrasen törppösen kerkeää juua ennen kuin tämä nousee sinne 7 yläpuolelle, niin ilmeisen hyvä on. Mutta minä veikkaan, että ei pääse nousemaan ihan sinne asti. Tosi hyvä makuinen. Mukava kokonaisuus. Vähän jättää kylmäksi kuitenkin. Ehkä sittenkin jotkut oikein hyvät ipat. Ja varsinkin toisesta ääripäästä stoutit ja porterit on se mun juttu. Mutta nyt on viimein se hetki. Mitä on monen oluenkin kohdalla ajatellut, kun on se kesäkuuma, oikeasti niin kuin tautisen kuuma nyt on 27 lämmintä tässä grillillä. Sitten joku hyvä kylmä otsikko, niin nyt on se tilanne ja tämä sopii tähän aivan täydellisesti. Raikas röyhtys, sillä on jatkettu muuten jälkimakua näköjään. Heitetään pisteeksi tälle 8.50, ihan hiton hyvää tavaraa. Vähän tyyristä.
mutta laatu kai maksaa. En muista itse asiassa tarkalleen, mutta olisiko ollut siellä jossain 3 euron paikkeilla tämä purkki. No on siinä rahaa, mutta on se hyvä makusta. Suosittelen maistamaan. Ja jos ei tykkää oluista siksi, koska ei tykkää niistä perusbulkkilaakereista, niin tämä voi olla sittenkin ihan hyvä. Mullahan on tilanne se. Se sopii ihan kivasti sikarin kaveriksi myös. Jes, hei, kiitti, että katselit tämän oluttestivideon. Se on päättynyt. Moro!